Lollo ja Bernie. Pallo, joka katosi. Tänään on tosi hieno sää ja mainio päivä mennä rannalle. Katso! Pallo, onpa hauskaa. Hieno koppi. Bernie saa täysosuman. Katso, tuolla se on, huudahtaa Bernie. No niin. Täältä tulee. Ja täältä. Noin. Ota kiinni, jos saat, sanoo Lollo. Mahtava osuma, toteaa Bernie. Mihin pallo meni, kysyy Lollo. Ei se haittaa, älä ole surullinen, sanoo Bernie. Mennään etsimään pallo. Tule! Katso! Sehän on pilli. Kokeillaan sitä, sanoo Lollo. Vau, onpa hieno ääni. Katso tuonne, sanoo Lollo. Mitä sillä voi tehdä? Ehkä sinä tiedät, Bernie. 1, 2, 3. Oho, nyt sekin katosi. Mikä tuolla on? Onpas hassua. Onko palloon ilmestynyt kartta? Mutta mitä tällä oikein voi tehdä? Lollo, näytä, mistä sinä olet kotoisin, sanoo Bernie. Joo. Täältä. Minun kotini on Afrikan savanneilla. Entä mistä sinä olet kotoisin, Bernie, kysyy Lollo. Minäpäs näytän, sanoo Bernie. Täältä, pohjoisen metsistä. Okei. Mutta näetkö sinä, mitä ylhäällä puussa on? Sehän on pallo, joka katosi. Mutta Lollo ja Bernie eivät huomaa sitä ollenkaan.